Se on marraskuu. Kello on tuossa vaille 1 ja aamukahvilla vaikka on iltapäivä. Joo, ei olekaan tullut vlogia pitkään aikaa. Aikaan tuossa niin jotain. Ajattelin hurauttaa taas. Tää outo aika vuodesta, kun nyt on taas, nyt olisi tässä just ollut loppumassa, tai loppunut tämän päivän psykiatrin aika, mutta en muistanut. Joo. Tai itse alkaa huolestuttaa, kun alkaa olla jotenkin vaikea ymmärtää näitä vuodenaikojen merkityksiä psyykkeelle, kun nyt alkaa olla niin kuin masennus, ahdistus, paniikointi ja nyt on joutunut lisäopamukseja ottamaan tässä kuussa, kun on siis ihan aika pahankin kohtauksen sain, vaikka ei olisi pitänyt, mutta mistä ihmeestä ne oikein tulee, nämä muistiongelmat. Ei oikein niinku herää ees, että on semmoissa ihme koomassa on. Joo. Ei pitäisi huolestua, mutta sitä huolestuu, kun rupeaa aina niinku psyyke menee heikompaan kuntoon. Jotenkin pääsis tän talven yli, kun aistiherkkänä kohta, kun alkaa pakkaset. Niin ulkona olo menee melkein mahdottomaksi. Se kylmä ilma, mitä hengittää, niin tuntuu, että se ei se, kun on aistiherkkyyttä, kun minussa on melkein kaikki viat, mitä voi ihmissä olla. Niin se kylmä, fyysisesti terve, mutta silti tulee niin kuin hengitysongelmia kylmässä ilmassa, niin ei tee mieli mennä ulos tukehtumaan psyykkisesti, vaikka henkisesti olekaan mitään. Ei kun siis fyysisesti ei olekaan mitään vikaa, niin selviäisi nyt jotenkin sinne maaliskuulle, kun alkaa helpottaa. Joo, se on. Se on tää psyyken kanssa, tää on hämmentävä alue, kun ei itsekään tajua, että kun ei nyt pitäisi olla kaikki hyvin. Ja sit rupeekin taas niinku maailma romahtamaan, psyyke romahtamaan. Ei tässä ole mitään järkeä, ei mitään logiikkaa. Siis tää on niin syy-seuraussuhteet kaikki, nää on niin. Voi kun ymmärtäisi tätä omaa päätään ja joku, kun mä oon lääketieteellekin hyvin mysteeri. Vasta tapasin yhden ihmismielen ammattilaisen ja sanoin, että se on elämänsä aikana mä oon toinen ihminen, ketkä se tapaa, kuka on näin moniongelmainen. Ja monilaisia haasteita. Mä oon tosi harvinainen tapaus. Näköjään kyllä. Niin. Tämmönen vlogi marraskuu. Elämä on kidutusta. Voi hyvänen aika siis. Mulla on viimeksi, kun mä oon kokenut jotain ilon tunnetta, niin siitäkin on hirveä. Ja se tuli ihan häivähyksi. Yhden kerran tässä kuussa, vaikka kaksi kertaa häivähyksenä tullut. Kun on tämä jatkuva harmaus pään sisällä. Kun oikein mikään tunnu miltään. Tosi tylsää. Tämmönen munkin historian tuntija. Mä oon kaveri, mikä ei todellakaan, ei mun ei olisi pitänyt ajautua tämmöseen psyykkiseen invaliditeettiin. Siis täällä mä vaan niinku edelleenkin oon jumissa. Oman pääni sisällä ja fyysiset liikkumarajoitteet. Ja tää on välttämättä päästä tuohon kivenheiton päähän S-Markettiin, kun siellä oot jo ja kauhean tuska, paniikki, ei ole opamuksia matkassa, miten tältä selviää pois ja kuvottavaa.
ei tämmöistä kitumista niin kuin halua sekuntiakaan enää viettää, mutta kun ei tämä ole itsensä päätettävissä. Sitä antaa aivojensa orja. Kuvottavaa, tämmöinen orjuuttava invaliditeetti. Niin kun ei siitä pääse lääkkeelläkään pois, ei terapialla, ei millään, se on vaan aika hoitaa, niin jotenkin suututtaa tämmöinen. Mutta kun se on ihan sama, että hyväksyykö vai kieltääkö tämä olemassaolo, ei tälle voi itse tehdä mitään juurikaan. Terveelliset elämänvalinnat, kuntouttaa itseänsä, tekee kaikkensa, mutta se on kuin pisara Atlantissa. Että kyllä se eteenpäin vie, mutta ei voi itsensä auttaa kovinkaan paljon. Että kyllä sitä on tää psyykkeen orja. Ärsyttävää. Sitä haluaisi niin kuin hyvän aikaa ihmisoikeuksia vapautta. Päättää omi päätäntävallata. Mulla ei ole mitään päätäntävaltaa mun omaa elämää. Nämä mun aivot vaan mua ohjaillaan kuin jotain ihme nikkoradio-ohjattavaa leikkiautoa. Niin. Joo, no tätä se on ollut jo toistakymmentä vuotta aika vahvasti ja 40 vuotta vasta kaiken kaikkiaan, että ei tähän totu. Mutta tämä on ihan sama, itkeekö vaan, nauraako vai onko ärtynyt vai onko iloinen tästä. Ei se auta tässä tilanteessa. Yrittää ajatella positiivisia, niin se on se isoin apu. No, no. Tämmönen kiukuttelu. Vlogi tällä kertaa turhautuneisuudesta.